Täällä alkaa olla elämää aika arkista Torreviehassa. Aamupäivän tekee töitä. Sitten lounasaikaan käy jotain syömässä. Ja nyt sitten teen vähän tarvikehankintoja tässä samalla apteekista. Ja täällä on aivan sikana hyttysiä yöllä. Niitä tupsahtelee niinku tuolta keulahytin patjojen välistäkin, kun vähän pöyhiin, niin aina ne on jotenkin jemmassa siellä ilmeisesti ja sitten ne yöllä aktivoituu. Mulla on varmaan 100 puremaa mun kropassa. Mun on pakko mennä kysyä apteekista, saaks jotain paikallista myrkkyvoidetta niihin. Tää kutinan helpotukseen on mennä aika tuskallista. Tuskallista välillä nämä paukamat on aika pahoja. Mutta katsotaan, no nyt löytyy apteekki tosta. Ja tosiaan näyttää siltä, että on aika hyvin jo asettunut tänne. Kävelee rantakatua pitkin, niin baarien pojat moikkailee, että huomenta, huomenta, mitä kuuluu. Joo, katsotaan apteekista löytyisikö apuja hyttysen puremiin. Ja tämähän on hoitu hienosti. Täällä on apteekeissa siis palvelukulttuuri, eli mennään tiskille ja selitetään mikä on hätänä, niin sieltä tulee sitten tavaraa tiskiin. Ja ostin antihistamiinitabletteja, voi ottaa 2 päivässä, tää on joku 7 päivän kuuri. Ja sitten tommosta rasvaa, mikä on tarkoitettu myös tulehduksiin. Et hyvin kyllä niinku vaikka vain auttavalla espanjalla pystyn kommunikoimaan. Täällä ei tosiaan puhuta juurikaan englantia. Ne aina sanoo, että joo, puhun vähän, un poco, mutta ei ne sitten oikeasti puhu. Ne sanoo just, ne pystyy vaan sanoa sen, että little bit, ja siinä se on. Ei täällä muuten puhuta englantia laisinkaan, että sen takia tuli joskus itsekin opiskeltua tuo espanja. Tässä näyttäisi olevan kiva lounaspaikka. Taidan mennä sinne Almuerzolle.